Seuraavan sadan vuoden aikana mä toivon, että meidän koulutusjärjestelmä pystyisi olemaan yhä jotenkin semmoinen monimuotoisempi peili jokaisen lapsen ja nuoren kasvulle. Että se uskaltaisi tavallaan tarjota erilaisia vaihtoehtoja olla tyttö tai olla poika, olla mies, nainen, oppilas, opettaja. Se tunnustaisi erilaisia etnisiä kulttuurisia taustoja, seksuaalisia vähemmistöjä. Tavallaan identiteettiä mahdollisimman moninaisesti ja rohkeasti. Ja silloin mä uskon, että Sieltä tulee paljon eheitä onnellisia hyviä tyyppejä.